Se on Moro täältä Natun pelivideosta ja tervetuloa Urjanvaaran uuteen kauteen. Mä laittelin tuossa joku aika sitten YouTubeen viestiä ja kyselin siitä, että olisiko kiinnostusta tähän Urjanvaaraan vielä lisää. Ja kyllähän sitä kiinnostusta tuntui olevan. Joten ei muuta kuin tervetuloa Urjanvaaran uuteen kauteen. Jos et ole tilannut kanavaa, niin pistä ihmeessä tilaukseen. Niin tuu kahtomaan, että miten tässä touhussa käy vai käykö mitenkään. Mutta lähdetään nyt ihan ekana käymään tuolla meidän tilalla. Niin mä koitan siinä sitten samalla vähän kertoa, että mikä tämän homman nimi on. Nyt me saavutaan tänne meidän tilalle, niin mäpäs vähän pikkasen koitan esitellä täällä, että mitä täällä nyt sitten on. Näin. Elikkä täällä Urjanvaaran tilalla meillä nyt on niinku suurin piirtein lähestulkoon kaikki alkuperäisesti niin kuin alun perin onkin. Täällä on se ero, että täällä on tämmöinen pieni kivien myyntipaikka. Eli aina kun pellosta tulee kiviä, niin niitä voidaan myydä tuohon. Ja sen lisäksi sitten täällä on tämmöinen varastotila, mihin saadaan sitten noita meidän työkoneita pikkasen laiteltua ja niin poispäin. Mutta aika lailla muuten tämä itse tila on samanlainen, mitä se yleensäkin on. Ideanahan tässä meillä nyt tässä kartassa on se, eli me pyritään aloittamaan tämä homma niin sanotusti vanhoilla laitteilla. Mutta tietysti jos tulee semmoinen tilanne, että tarvitaan joku työkone tai muu vastaava, ja jos ei ole mahdollista ostaa semmoista NS-vanhaa konetta, niin sitten tietysti pitää hommata semmoinen modernimpi. Mutta pyritään tässä alussa nyt ainakin pitäytymään näissä vanhoissa työkoneissa. Kaupan puolelle mä oonkin jo hommannut jonkun verran noita itse työkoneita, Auraa ja sen semmoista, mutta eipäs näytetä niitä vielä. Ja sitten toinen, mikä meillä on hommattuna, niin täällä meillä on traktori. Mutta enpäs näytä sitä vielä. Mä voisin antaa teille semmoisen pienen tiiserin siitä, että miltä se ainakin kuulostaa. Hyvältähän se kuulostaa, eikös vaan? Mutta näette sen sitten vasta ensimmäisessä virallisessa jaksossa. Sitten voitaisiin käydä pyörähtää tuolla kaupan puolella. Täällä kaupan puolella meillä sitten taas on seuraavanlainen homma. Elikkä, no niin kuin tiedätte, niin ainakin suurin osa ehkä teistä tietää, niin täällä Urjanvaara-kartassahan on käytössä tämmönen Manitoun. Onko tää nytte, mikäs tän nimi nytte on? No, Manitou se nyt vaan on. En muista, mikä tuo virallinen kone on, mutta kuitenkin. Ja toinen homma on sitten se, että tämän kaupan käytössä, tai siis paremmin sanotaanko ehkä kuljetusfirman käytössä, on Scanian rekka ja sitten on tämmöinen lavetti, jolla sitten kuljetusliike voi tuoda meille niitä työkoneita ja sen semmoista. Samoin on myös tämä Valtran traktori, niin tämä on tämän Hoikan kaupan käytössä, että tällä pystyy sitten tarvittaessa lastaamaan tuohon lavetille tavaraa. Näitä siis ei saa itse käyttää omiin tarkoituksiin. Eli se on niinku se perussääntö, että vain ja ainoastaan kuljetusfirmalla on lupa käyttää näitä. Joten ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan Urjanvaaran uutta kautta teille kaikille, niin katsotaan sitten, että miten tämä homma lähtee sujumaan tästä.
alustavasti mulla on myös tarkoitus tehdä nyt sillä tavalla, että koska mulla on tuolla tuo Karhuvaara-mappi menossa, niin mä en sitä vitti kesken nyt kuitenkaan jättää. Eli todennäköisesti tuun tekemään sillä tavoin, että tämän esittelyjakson jälkeen tulee ensimmäinen virallinen jakso tästä Urjanvaarasta, ja sen jälkeen tehdään Karhuvaara ja sitten taas Urjanvaara ja niin poispäin. Että vuoron perään aina. Joten ei muuta kuin tervetuloa katsomaan sitten Urjanvaaran uutta kautta. Eipä mulla tässä sitten sen kummempaa, eli ei muuta kuin heippa tirallaa vaan.